Ja sitten jos katsotaan meidän strategisia tavoitteita, niin siellä tosiaan ykkösenä on toi, että suoraan sanoen, niin ehkä tämä meidän ala on saanut tässä viime vuosina hieman rapaakin niskaa ja osin kyllä ihan syystäkin, niin tietyllä tapaa niin kuin ansaita asiakkaiden luottamus ja hyväksyntä. Ja yksi osa sitä on se, että meidät niin kuin, että me olemme ja meidät nähtäisiin ja me halutaan olla alan tehokkain verkko- ja palveluyhtiö. Ja sitten että me omilla toimillamme, toki että se sähkö tulee 24/7 pistorasiasta, niin myös sitten edistämme niin kuin ilmastonmuutoksen torjumista. Ja sitä kautta päästään tuonne aurinkoon, eli tuonne visioon, eli halutaan olla vastuullisen energiapalveluiden ja markkinoiden uudistaja. No, sitten aika paljon niin kuin tulee tuossa äskelläkin kalvolla, tulee älykäs sähköverkko. Eli jokainen tietää kyllä, mitä sähköverkko on, mutta sitten kun se lisätään tuo ensimmäinen sana, mitä se tarkoittaa, niin mä voisin kiteyttää sen tolleen, että se on niin kuin toimintavarma ja kustannustehokas niin kuin tekninen alusta. Ja käytännössä se mahdollistaa niin kaksi asiaa. Että se mahdollistaa tämän vihreän siirtymän, eli hiilineutraali yhteiskunnan, ja sitten asiakkaiden yksinkertaisen pääsyn ja osallistumisen sähkömarkkinoille. Ja tätä kohti me ollaan todella kovaa vauhtia nyt tällä hetkellä menossa. Että jos tuosta katsoo noita asioita, mitä tuohon on, niin uusiutuvan tuotannon liittyminen, mä palaan siihen pikkusen myöhemmin, mutta se on tällä hetkellä niin kuin todella kovassa kasvussa. Myös aurinkovoiman osalta, mutta etenkin tuulivoima tulee niin kuin oikein rytinällä tällä hetkellä. Sitten palataan tuohon sähkövarastoihin, mutta niiden hyödyntäminen vähän eri osissa verkkoa eri tavalla. Ja sitten ylipäätänsä kulutuksen jousto. Eli meidän alallahan niin kuin se yksi isoin haaste on se, että tuotannon ja kulutuksen pitää olla balanssissa koko ajan. Että se ei voi hirveästi heitellä, että sitähän mitataan sitten taajuudella, että taajuus pysyy tietyssä välissä. No, tiettyjä haasteitahan tulee tietenkin noissa tämmöiset paikalliset pullonkaulat, eli sähköverkko on rakennettu monien vuosikymmenien aikana, siellä on erikokoisia johtoja, niistä menee tietty määrä sähköä niin sitten läpitte. Niitä pyritään nyt niin kuin sitten mahdollisuuksien mukaan ennakoimaan ja tekemään fiksuja ja oikea-aikaisia toimenpiteitä ja investointeja. Siinä kyljäs energiatehokkuus, sähköinen liikenne, osin energiayhteydestä haastaa meidän verkkoa ja siihen haasteeseen meidän pitää vastata. Jos mennään tänne ihan oikealle kädelle, niin nyt jos katsoo, missä maailma tällä hetkellä makaa ja mitä esimerkiksi tuossa Ukrainassa tapahtuu, niin kyllähän tämä niin kuin kyberturvallisuus, huoltovarmuus, ne on meille ihan niin kuin tämmöinen niin kuin oltava niin kuin kaiken perusta ja selkäranka. Ja tuo huoltovarmuus varsinkin terminä, niin se on kuitenkin pikkusen eri kuin toimitusvarmuus. Eli huoltovarmuudessa meidän tulee varautua semmoisiin ikäviin asioihinkin, että se ei ole välttämättä puu, joka kaatuu, kun aiheuttaa sen sähkökatkon, vaan se voi olla joku muu asia, mihin meidän tulee sitten niin kuin riittävällä resilienssillä varautua. Ja sitten kaiken kaikkiaan, että asiakkaat olisivat sitten meidän palveluihin tyytyväisiä. No, sitten ottaa kiinni sitä toisesta puolesta ensin, eli sitä toimitusvarmuudesta. Eli mitä nyt on niin kuin tapahtunut ja mitä kohti mennään. Eli 2013 näiden isojen myrskyjen jälkeen niin Suomessa säädettiin sähkömarkkinalakiin uusia juttuja, eli sitä kiristettiin, ja sinne tuli niin kuin jaettiin käytännössä kahteen alueeseen, eli on tämmöisiä, tai on asemakaava-alue, joissa sitten niin kuin ei minkäänlaisessa käytännössä ilmastollisissa olosuhteissa noiden aikajänteiden, mitä tuossa näkyy, niin jälkeen saa ylittää olla yli 6 tunnin sähkökatkoja. Eli yhtä mittainen sähkökatko ei saa ylittää yli 6 tuntia, vaikka olisi kuinka paha myrskytilanne. Ja sitten taas niin kuin haja-alueella 36 tuntia. Ja ehkä tuo haja-alueen saattaa, niin kuin vähän riippuu niin mihin maailman aikaan katsoo, niin tuntua osin vähän pitkältä ajaltakin. Mutta jos mennään tuosta reilu 10 vuotta taaksepäin, esimerkiksi noin 2011 vuoden Hannu- ja Tapani-myrskyihin, niin silloin pisimmät katkot kesti toista viikkoa, melkein 2 viikkoa. Että se on aika iso rakenteelle muutos tuolle sähköverkolle, mikä pitää tehdä, että noihin määreisiin päästään. Ja sitten tuossa on nuo aikajänteet tosiaan, niin nythän sitä viime vuonna sen verran sähkömarkkinalakia muutettiin, että toi viimeinen takaraja oli aikaisemmin 28 vuosi, niin siihen tuli 8 vuotta jatkoaikaa vuoteen 36. Eli tietyllä tapaa haluttiin vähän hellittää meidän investointipainetta, mutta mä palaan kohta, että sitten, että onko se mahdollista, kun otetaan tämä vihreä siirtymä sitten huomioon, niin se tuo sitten omat
omat niin kuin juonensa tähän juttuun. Sitten vähän, että no miten mennyt Eleniassa tähän, mitä toi meille on tarkoittanut, niin meillä on tosiaan toi 76 000 kilometriä sähköverkkoa, jos sen pistäisi niin kuin yhteen piuhaan tuohon, niin se kiertäisi melkein 2 kertaa maapallon ympäri, että sitten voi hakea niin kuin kontekstia. Ja me on rakennettu ylikin 3000 kilometriä oikeastaan 2012, eli viimeisen 10 vuoden aikana per vuosi. Ja nyt me tullaan rakentamaan noin 3000 kilometriä vuodessa. Vuodessa uutta maakaapeliverkkoa. Eli pääsääntöisesti se on sitä, että vanhaa ilmajohtoverkkoa, häiriöherkkää ilmajohtoverkkoa, niin korvataan sitten maakaapelilla. Ja sitten sen lisäksi sitten uusi verkko, eli jos otetaan vaikka uusi sähköliittymä, niin se rakennetaan myös maakaapelilla. Ja mä palaan tuohon, mikä sä lukee tuossa vieressä, mutta tuo verkon kehittämisen painopistealueet ja tavoitteet, niin meillä on tämmöinen virallinen kehittämissuunnitelma, josta itse aukeaa ihan kohta tämmöinen julkinen kuuleminen, niin sieltä pääsee sitten näkeen, että miten me tässä nyt niin kuin seuraavan 15 vuoden aikana tätä asiaa viedään eteenpäin. Ja sitten aika paljon nyt tullut niin kuin sitä, että verkkoyhtiöille, että onko ne toimenpiteet kaikki tarpeellisia ja minkä verran investoidaan ja minne investoidaan ja mikä on se tekniikka, niin aika paljon ehkä toi maakaapelointi korostunut ja sillä mä haluaisin oikeastaan tämä on vähän tekninen kalvo, mutta nostaa, niin kuin, että me Eleniana ollaan kyllä niin kuin toistakymmentä vuotta panostettu hyvin reippaasti automaatioon ja digitalisaatioon, eli tuossa on nyt tuommoinen 14 vuoden siirtymä, niin me ollaan tuolta vajaasta 1000 tämmöistä kaukokäyttöpistettä, joka näkyy itse kartalla, niin nostettu se määrä 4500 kaukokäyttökohteeseen, jolla pystytään itse liikuttamaan automaattisesti etänä melkein 10 000 kytkinlaitetta. Ja sitten jos verkossa sattuu vika, niin nuo vikaindikaattorit ilmaisee, missä päin verkkoa se vika on tarkemmalla tasolla. Eli auttaa myös meidän asentajien työtä, niin meillä on tällä hetkellä yli 2500 vikaindikaattoria verkossa. Ja sitten tuo yllä oleva palkki, tuo automaattinen vian paikannus, erotus ja jakelun palautus, sitä mua on hyödynnyt tuossa niinku vähän päällä niinku järjestelmätason asiana, että käytön valvojan tuolla käyttökeskuksessa ei tarvitse sitten kaikkea niinku itse painaa nappia, vaan hänellä on myös tämmöinen sanottu turvallinen robotti siinä kaverina, joka sitten toimii niillä pelisäännöillä, mitä me on hänelle niin kuin annettu. Että tämä on semmoinen hyvä niin kuin ehkä nyanssi, jota moni ei niin kuin tunnista. Tätä karttaa kun katsoo, niin kyllähän se aika niin kuin mittava on tuo automaatiomäärä nykyisellään. No, mitä näillä nyt on saatu sitten aikaa? Eli on kaapeloitu se 3000 yli 3000 kilsaa vuodessa ja lisätty automaatio. Tässä on nyt niin kuin 4 myrskyn ihan aidot vaikutukset, eli tuolla pystyakselilla on niin kuin sähköttömien, yhtäaikaisten sähköttömien asiakkaiden määrä. Eli kuinka monta omakotitaloyritystä on yhtä aikaa ilman sähköä näissä myrskyissä. Ja sitten vaaka-akselilla, että kuinka kauan se myrsky on käytännössä niin kuin sen vikojen korjaaminen kestänyt. Ja tuossa on hyvä huomioida, että on nyt leikattu tuohon 36 tuntiin, mutta niin kuin näkee, että aika moni noista varsinkin ensimmäistä myrskyistä Tapani Eino, niin toi jatkustoi aika pitkälle. Eli se meni sinne melkein yli viikkoon, 1,5 viikkoon. Ja tuosta näkee aika hyvin tuon, että niin kuin toi yhtäaikaisten sähköttömien asiakkaiden määrä on tullut niin kuin todella reippaasti alas. Että aikaisemmin mentiin aika helposti, jos meillä on se vähän reilu 400 000 asiakasta, niin mentiin tuonne noin 100 000 jopa yli. Ja nyt se on jäänyt 40 000, alle 40 000. Ja tällä hetkellä ruvetaan olemaan siellä 20-30 000 yhtäaikaisen asiakkaan huittelisi, jos noin paha myrsky tulee. Eli tämä on niin kuin todella paljon auttanut meitä, ja samalla niin kuin sähkövikoja on vähemmän, jolloin se myös sen niin kuin häiriön niin kuin kesto lyhenee. Mutta samaan hengenvetoon pitää sanoa sitten, että meillä tuolla haja-alueella on kyllä vielä paljon tekemistä, että se 36 tunnin tavoite saavutetaan. Tämähän on tullut hyvin pitkälti siitä, että on niin kuin taajamat laittu kuntoon, jos on isoin asiakasmassa, niin se näkyy heti, reflektoi tähän. Sitten mennään toimitusvarmuudesta vähän niin toiseen asiaan, siis sinällään, että puhuin tuossa, että me julkaistaan meidän investointilukuja ja miten verkkoa kehitetään, niin tosiaan toi toimitusvarmuus on meitä haastanut jo sieltä
2010-11 vuodesta lähtien ja tuosta sähkömarkkinalain muuttumisesta. Mutta nyt tosiaan tämä niinku energiamurros, vihreä siirtymä, niin tämä tulee tosi lujaa. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kun me irtaannutaan noista fossiilisista niinku hiiltä sisältävistä energialähteistä, niin sähkön käyttö tulee kasvaa. Ja mitä kautta? No sähköautot yleistyy, kotiin ja kiinteistöihin tulee aurinkovoimaloita, ylipäätänsä niin kuin kotien niin kuin digitalisaatioaste, vaikka laitteet on enemmän energiatehokkaita, niin sinne tulee kuitenkin lisää niin kuin sähköä käyttäviä laitteita. Ja sitten samaan aikaan uusiutuvan tuuli- ja auringonsähkön tuotanto vähän eri mittakaavassa, isoista tuulipuistoista aina paneeleihin, niin kuin nousee tällä hetkellä todella kovaa vauhtia. No, mutta samalla tietenkin sitten tämä avaa uusia mahdollisuuksia asiakkaille, joita me tuetaan. Eli me tällä hetkellä vaihdetaan meidän noita etäluotettavia älymittareita, ja moni kysyy, että miksi. No, juuri tämän takia, että me varaudutaan näihin niin kuin tulevaisuuteen, pystytään tarkemmin mittaamaan, monitoroimaan sitä verkkoa, paremmin ohjaa. Meillä on niin kuin reaaliaikaisempi tieto käytettävissä. Et niillä nykyisillä mittareilla, jotka mittaa tunnin sarjaa, tuodaan kerran vuoden kanssa tieto ylös, niin sanotaan näin, että 10 vuoden päästä niin todella paljon on tapahtunut asioita, että me ollaan aina niin kuin melkein vuorokaus myöhässä oltaisiin. Tämä on se yksi iso syy siinä. Ja samalla nyt sitten, kun itse asiassa sähköjakelusta tulee vähemmän sääriippuvaista, eli myrskyt ei enää niin paljon vaikuta siihen, koska uusitaan verkkoa, niin itse asiassa meidän tuotannosta tuleekin nyt sitten hyvinkin sääriippuvaista. Eli kaikki ymmärtää, että aurinko- ja tuulisähkö on sääriippuvaista. Ja sen takia sitten niin kun tulee suurempi tarve tulevaisuudessa tuohon tuotannon ja kulutuksen tasapainottamiseen. Ja siellä yksi elementti on nämä akustot eri jännitetasoilla. Ja toki sitten ihan asiakkaiden itsensä osallistuminen sähkömarkkinoille joustamalla omaa kulutustaan. Ja siihen esimerkiksi yksi tapa on se, että koska lataat sähköautoa ja minkälaisen älykkään järjestelmän siihen hankit, jota toi meidän mittari myös tukee, että meillä on sinne kotiautomaatioliitäntä tulossa. Eli näin. Ja tässä on nyt sitten, jos mennään ihan konkretiaan, että no miltä tämä nyt meidän verkkoalue näyttää tällä hetkellä, niin tässä on nyt niin kuin ensin tuulivoima esitetty, niin tuossa kartan päällä pyörii noita ropelle ja näkee, että minkä verran meillä tällä hetkellä jo on niin tuulivoimatuotantoa verkossa. Ja tämä on käytännössä tullut vajaan 10 vuoden aikana. Että ensimmäiset isot yksiköt tuli tuohon Kalajoelle 2013-2014. Ja sen jälkeen on tullut nämä loput. Eli meillä on tällä hetkellä meidän verkossa kiinni yli 1/5 Suomen tuulivoimasta. Ja me ennustetaan, että se tulee nousemaan tuonne seuraavan 10 vuoden aikana tuonne noin 2500 megaa. Eli puhutaan isoista tehoista. Mä laitan tuonne tosiaan vertailuvuoden vuoksi tuon nyt on, mitä nyt parasta aikaa starttaillaan tuon Olkiluoto kolmosta, niin se huipputeho on 1600 megawattia. Ja jos me ennustaa meidän alueelle 2500 megaa tuulivoimaa, toki se sitten niin kuin on sääriippuvaista, että Olkiluotohan saa paljon stabiilimman tehon, niin voitte kuvitella, mistä määristä niin kuin tuulivoimaa puhutaan. Ja samaan aikaan sitten aurinkovoimaa, tulee jo tuommoisia suurempia yksiköitäkin, mutta varsinkin tuo pientuotanto. Eli meillä on tällä hetkellä sitten jo 55 megaa ja muistaakseni 7400 käyttöpaikkaa asiakasta, kellä on paneelit katolla. Keskimääräinen koko on semmoista 7-8 kilowattia, jos laskee tuosta suoraan niin kuin lyhyellä matematiikalla. Mutta sitä tulee niin kuin tässä, siis se trendi on niin kuin todellakin ampumassa tällä hetkellä tosi, tosi kovaan liitoon, että ja se tuo niin kuin oman haasteen, eli tämän vihreän siirtymän kautta tuon tuulivoiman lisäksi, niin sille verkolle, sille, että siellä sähkö saadaan liikkua molempiin suuntiin. Aikaisemmin tultiin enemmän niin kuin ylhäältä isoista yksiköistä kohti kulutuspisteitä. Nyt nämä tuotantopisteet on siellä sun täällä, ja samaan aikaan tulee sähköautoja, ja muututaan enemmän sähköintensiteiväksi yhteiskunnaksi, niin se vaatii toimia. Ja tässä oikeastaan siitä sellainen summeeraus, että miten me nyt Elena sitten nähdään se. Me tehtiin viime vuonna, AFRY teki meille tämmöisen studin niin kuin pohjautua meidän verkkodataan, meidän tietoihin ja sitten myös julkisista lähteistä saataviin tietoihin ja myös TEMin tilaamaan tämmöiseen hiilineutraali Suomi tutkimukseen. Niin kaikissa skenaarioissa, mitä meillä oli 4,
niin, niin sähkön niin kuin kokonaiskulutus tulee meidän verkkoalueella kasvamaan. Ja samaan aikaan itse asiassa meidän asiakasmäärä, meidän verkkoilla asuvien asiakkaiden määrä tulee tippumaan, koska me ollaan hyvin voimakkaasti haja-alueyhtiö, niin siellä tulee tämmöistä tietynlaista autioitumista, joka meidän pitää myös... 10 minuuttia. Joo, meidän verkon kehityksessä. Ja sitten oikeastaan on tämä itse akkukonsepti, eli tämä on nyt niin kuin yksi ratkaisu tässä älykkäässä sähköverkossa. Niin kuin kuvasin tuossa, niin ratkaisuja on monia, eli tällä haetaan nyt, jos ajatellaan, että lähtökohtana on se, että verkosta saadaan toimitusvarma, niin se on ihan kaiken niin kuin perusta tälle vihreälle siirtymälle. Et se ei enää hirveästi sähkökatkoja niin kuin nykyyhteiskunta, kun mennään 10-20 vuotta eteenpäin, enää kestä. Niin sen jälkeen se vaatii näitä joustoelementtejä, koska muuten me jouduttaisiin tietyllä tapaa varautumaan aika mahdottomaan, ja se tarkoittaisi, että me mitoitettaisiin verkkoa tosi raakasti tällä hetkellä liian isoksi. Niin tämä on sitten niitä semmoisia joustoelementtejä, mitä haetaan. Ja tosiaan lainsäädäntö ohjaa siihen, että jakeluverkkoyhtiöt ei omistaisi näitä akkuja. Me saadaan omistaa se liityntälaitteisto. Ja tosiaan 17 vuonna me alettiin Fortumin kanssa pohtia ratkaisua, eli joka palvelisi parhaiten molempia osapuolia. Ja sitten vuosina 18 ja 20 me saatiin sitten kehitettyä tuossa kuvassa, tuo visualisoitu kuva, tuolla on toisia kuvia, tulee myöhemmin, niin tämmöinen tekninen ratkaisu ja molempia osapuolia niin kuin tämmöisenä liiketoimintamallina tyydyttävä niin kuin markkinamalli ja business case. Ja tällä hetkellä meillä on menossa niin kuin innovaatiohankinta, ja meillä on siellä kumppanina edelleen Fortumi, mutta sitten tuon liityntälaitteen osalta Meruspoveri tuosta Nokialta. Ja meillä on tavoitteena kehittää enemmän tuosta pilotista, mikä tuonne Fortumin kanssa ensin tehty Kuruun, niin tämmöinen tuotantokelpoinen, niin kuin monistettava ratkaisu. Ja me ollaan niille etitty sitten osana meidän kehittämissuunnitelmaa sitten kohteita ympäri meidän verkkoaluetta. Ja tosiaan, mitä tämä akkukonsepti nyt sitten tarkoittaa, niin normaalitilanteessa tosiaan niin Fortumi tarjoaa akkua Fingridin ylläpitämälle tämmöiselle taajuusohjatelle käyttöreservimarkkinalle. Eli se on siellä ja on se joustoelementti, joka osaltaan huolehtii, että se kulutus ja tuotanto pysyy niin kuin tasapainossa. Ja sitten se meidän business case, eli he myystä sinne. Ja se meidän liiketoimintamalli on se, että jos meillä tulee yllättävä vika sähköverkossa, niin se akku on jollakin varausasteella, niin me saadaan sitten siitä syötettyä ne asiakkaat, ketkä on akun niin kuin sen saarekkeen piirissä. Mutta sitten jos me tiedetään, että se ei ole yllättävä vika, esimerkiksi katsotaan sääennusteita, että on myrsky tulossa, niin me pystytään varaamaan ennakolta Fortumilta, eli Fortumi ottaa pois sen sieltä markkinoilta, ja me varataan se täyteen 100% se akku. Ja sitten jos sinne alueelle sen myrskyn toimesta tulee vikakeskeytys, niin me saadaan se täys akun kapasiteetti hyödynnettyä sitten niille sen piirissä oleville asiakkaille. Ja tuossa tosiaan näkyy tuonne visualisoitu kuva, missä sitten tulee sähköverkko tuohon liityntälaitteistoon ja siellä on puu kaatunut linjalle ja sitten akusta tosiaan syötetään asiakkaalle sähköt. Ja tässä on sitten enemmän tämmöinen, vasempi on tuollainen tekninen kuva, mutta oikealla on sitten ihan kuva sieltä Kurusta, miltä se näyttää. Eli tuo harmaa pömpeli tuolla takana on se liityntälaitteisto, jossa on se logi ja älykkyys. Ja sitten tuossa on kaksi noita akkukonttia. Ja sen akkukapasiteetti on 300 kilowattia ja 220 kilowattituntia. Normaalitilanteessa siinä on aika pitkä syöttö tuolta Ylöjärven suunnasta, 31 kilsaa. Ja sitten itse toi akkualue, eli mitä sillä pystytään syöttämään, niin on vähän reilu 100 asiakasta. Ja jos se on täyteen ladattu, riippuen tietenkin asiakkaiden kulutuksesta, niin me pystytään keskimäärin 3 tuntia turvaan akuilla niillä asiakkaille sähköt. Eli idea on se, että me hitänä 3 tunnissa korjaamaan se digatolta syöttävän verkon puolelta. Ja Fortumi aloitti elokuussa 19 tuon markkinakäytö, ja me saatiin sitten vähän myöhemmin, meillä oli tiettyjä kehitysjuttuja ja haasteita, kun oli ensimmäinen pilotti, niin se saareke käytty automatiikassa, niin me saatiin sitten tuossa 2020 toukokuussa käyttöön. 5 minuuttia.
Ja tässä on pikkusen sitten vuodelta 20 käyttökokemuksia, eli se on ollut ihan siellä aktiivissa käytössä. En nyt mene noihin säästöihin, mutta noin meille tämmöisiä niin kuin meidän sääntelyn kautta tulevia säästöjä, mitkä sitten muuttuu ihan aidoiksi euroiksi kylläkin. Mutta jos mennään enemmän noihin niin kuin asiakasnäkövinkkelistä, niin se on yhteensä noin 3 tuntia nytten, siis vuonna 2020 pelkästään, niin taannut noille kaikille 100 asiakkaalle sähköt siellä. Eli pisin käyttö, mitä nuo asiakkaat on akun kautta saanut sähköä, on ollut vähän reilu 2 tuntia. Ja se on toiminut myös ihan odotetusti myös tuolla markkinoilla, että se on ollut 91% vuoden tunneista siellä Fingridin markkinoilla, eli palvelusta Fortumin business case. Se oikeastaan sitä akusta, eli oikeastaan viimeisenä asiana haluan sitten vähän niin kuin yhteen nivoa tämän kaiken, mitä tuossa kerroin, eli tosiaan me tullaan nytten tänä kesänä jättämään Energiavirastolle tämmöinen virallinen meidän sähköverkon kehittämissuunnitelma, joka kattaa vuodet 2022 ja aina tuonne vuoteen 2036 asti. Ja sen julkinen kuuleminen avautuu nyt ensi kuussa, todennäköisesti ihan 2.5, eli heti vapun jälkeen. Tässä on suora kuvan kaappa, se tulee tämmöinen digitaalinen palvelu, johon asiakkaan ei tarvitse kirjautua. Hän voi hakea sitä oman käyttöpaikkansa tai mökkinsä tai minkä tahansa käyttöpaikan. Ja se näyttää summittaisen sähkön reitin, eli mistä se sinun sähkösi tulee sinun sähkön käyttöpaikalle. Se kertoo sen sun osoitteen toimitusvarmuustason ja sitten tosiaan, että minkälaisia kehittämisvyöhykkeitä reitillä on. Ja muun muassa nuo akkukohteet näkyy tuolla sitten, että mihinkä me niitä on suunniteltu asennettavaksi tulevina vuosina. Ja toivoisin tosiaan, että mahdollisimman moni kävisi antaan palautetta meidän kehittämissuunnitelmasta ja sieltä näkee, me julkaistaan ihan avoimesti meidän investointimäärät, paljon tullaan investoimaan, meidän kunnossapitoeuromäärät, että sieltä näkee sitten, mitä sillä sähkölaskulla niin sanotusti, mitä maksaa, niin saa. Eli tuonne www.elenia.fi-sivustolle, kun menee vapun jälkeen, niin sieltä pääsee sitten tutkiin asiaa tarkemmin antaan palautetta. Jees, kiitoksia. Siinä on oikeastaan mun kalvot, että nyt tuossa on niin kuin kysymyksiä, nyt on hyvä aika niitä esittää. No, kiitos Tommi. Mä voisin tähän heittää sen lämmittelykysymyksen, kun odotamme, että joku muu kysyy, niin on se, että onko tuossa joku, minkälainen idea tuossa on, että mihin te olette niin kuin valinneet, että missä kohtaa sitä verkkoa noita akkuja on niin kuin järkevää laittaa, että onko se niin kuin siellä latvoilla vai jossain niin kuin solmukohdissa vai mihin noita niin kuin, siellä se niin kuin ajatustasolla tai niin periaatetasolla kannattaa sijoittaa? Joo, ne on vähän niin kuin tuo äskeinenkin, että ne on vähän siellä niin kuin latvoilla. Eli idea on se, että ne asiakkaat, jotka joutuu sitä verkon perusparannusta, jota tehdään vähän niin kuin systemaattisesti taajamilta eteenpäin lähtien, niin joutuisi niin kuin ottaa pidempään sitä perusparannusta, niin he saa niin kuin sanotaan tämmöisen nopeamman ratkaisun tällä akustolla. On rakennut kurssa järkellä. Onko toi niin kuin toinen kysymys liittyy sitten, että tuossa kerroit, että tuo on kokoinen tuo akusta, niin onko siinä olemassa joku tavallaan niin kuin standardikoko, että se on niin kuin tietyn kokoinen akku, on se niin kuin just sopiva, ja sitten siinä on sopiva määrä asiakkaita, vai onko sekin niin kuin, vai onko se muuttuva niin kuin parametri, että se voi, ne joskus ne voi olla vähän isompi, joskus vähän pienempi? No joo, siis periaatteessa on muuttuva, että nyt tuo, mitä me nyt kehitetään, niin se on melkein, tai onkin tuplat tuohon kurun pilotteet. Siinä on 2 asiaa, että Fortumilla on tietenkin niin kuin markkinatoimijalla oma halunsa, että oikeastaan heillä, että mitä isompi yksikkö, sitä parempi. Ja meillähän sitten se on vähän niin kuin kohdekohtainen, että mikä on se optimaalinen paikka ja minkälainen kulutus me nähdään siellä takana olevan. Ja tietenkin lasketaan siihen sitten pikkusen niin kuin pelivaraa. Että periaatteessa pystytään aika pitkälle standardisoimaan, mutta ei aivan, että kyllä sinne on pakko jättää joitakin vaihtoehtoja. Joo. Kuinka paljon tuossa on, kun siis tässä aikaa jokunen vuosi sitten tehtiin tämä Lähi-Energialiiton toimesta tämä akkujen käyttöselvitys, niin silloinhan tämä oli aika niin kuin alkutaipaleella näiden akkujen käyttö, ja silloin paljon puhuttiin sitä, että odotettiin, että se kustannukset niin kuin lähtee laskemaan, että nämä alkaa sen jälkeen yleistyä, niin onko tässä vielä nähtävissä se, että se niiden sähkövarastojen hinta laskee vielä, että sitä kautta tulisi niin kuin enemmän tai vielä julkista niin kuin yleisemmäksi kuin nyt? Joo, siis
ne on tullut nyt jo alaspäin, mutta toki näinhän se menee, että mitä enemmän niitä, ja toinen puoli on sähköautoilu, jos se lähtee vielä enemmän lentoon, niin siinä käy vähän kuin puhelimelle, että akut kehittyy ja akkujen hinnat todennäköisesti tulee alaspäin. Mutta ne on tullutkin nyt jo vähän sen, ja itse asiassa me harkitaan myös osittain tämmöisten niin kuin uusien akkujen käyttöä, että saataisiin niin kuin tästä kiertotaloutta, kierrätystä edistettyä. Joo, nyt kello alkaa olemaan puoli ja Tommilla alkaa aika loppuun, niin vieläkö löytyisi täältä kuulijakunnasta niin kysymyksiä vai päästämmekö Tommin toiseen Teams-kokoukseen? No, vaikuttaa siltä, että ei tule lisää kysymyksiä, joten kiitämme Tommi esityksestä. Ja sitten kuulijoille tiedoksi, että nämä esitykset tänne on videoitu ja sitten nämä käytetty esitysmateriaali niin tulee meidän nettisivulle tässä lähiaikoina. Kiitoksia Tommi. Ja nyt siirrytään seuraavaan.